See you later, my friend. Ne on 6.11.2017. Tulin tän ulos kuvaamaan ja hahmottamaan tämmöistä yksinkertaista perusasia. Paljon puhutaan siitä, että jos maailmassa olisi avaruudessa elämää, niin minkä ihmeen takia ei sitten tuolla taivaan horisontissa tähtitaivaalla näy näitä lentäviä ufoja ja vanoja ja muita kaikkia tämmöisiä. Kyllähän siellä nyt pitäisi planeettoja hehkuma ja kaikennäköistä tämmöistä löytymä. Mutta ihmiset ei ole oikein ajatellut tätä asiaa ihan loppuun. Ja mä otin tämän asian esiin oikeastaan sen takia, kun mun mielestä on ihmeellistä, että tästä ei keskustella lainkaan. Siis ei lainkaan. Eli olette ikään miettinyt, että avaruuden halkasia, säde, 13,5 miljardia vuotta. Ja mä yritän hahmotella teitä tätä tosiasiaa nyt, mitä mä tässä yritän etsiä. Elikkä voidaan olettaa, että avaruuden säde on tässä nyt esimerkiksi tämä metrin mitta. Ja nyt jos ajatellaan, että täällä olisi esimerkiksi, jos kun valo kulkee täällä niin kuin siis ihmiset ei huomioi tätä lainkaan, että siellä kulkevalla valolla on ollut aikaa kulkea siellä 13,5 miljardia vuotta. Siitä huolimatta se valo ei ole päässyt perille vielä likimainkaan kaikista avaruuden kolkista. Ja nyt jos me hahmotetaan tätä juttua, että millaista avaruutta me todellisuudessa katsomme. Tässä on tämä aikakäsite, mitä ihmiset ei ymmärrä. Siis millaisessa tavalla kapselissa ihmiset hahmottaa tätä ympärillä olevaa avaruutta. Jos sä näet tuolla avaruudessa tähden, niin se on saattanut miljoonia vuosia sitten jo hävitä kokonaan. Ja otetaan nyt tämä mitta tähän esimerkiksi. Eikä tämmöinen metrinen rullamitta. Tämä edustaa sitä 13,5 miljardia vuotta sitä avaruuden etäisyyttä. Tästä kun otetaan 1 milli tästä mitasta, niin se edustaa vielä 13,5 miljoonaa vuotta. Eli kun me nähdään 1/1000 tästä avaruudesta, mitä meillä on ympärillä, niin se on tapahtunut jo. Olen tuossa kertoskellut teille, että tuo ruppe Norjassa tekemään jo 10 megawatin tuulivoimaa. Ja sanoisin sitä, että ei ole enää hirmuisen kaukana semmoinen systeemi, missä ruvetaan puhumaan, että kun ydinvoimalat putoaa alaspäin, puhutaan tämmöistä 50 megawatin luokkaisista olevista kontti ydinvoimaloista ja tämmöistä jo, ettei uskalta tehdä näitä isompia. Eli ydinvoimalat putoaa alas ja kallistu ja tuulivoimalat kasvaa koko ajan halpenee. Tässä on tieteen kuvalehdessä melko uskomaton juttu, kuin valtavan kauheiksi tuulivoimaloita ruvetaan tekemään jo. Tämä on tämä tieteen kuvalehti. Tämä on syyskuu 2017 tieteenkuvalehti. Ja täällä, tämä on ihmeen, että saa numeroita lainkaan. No täällä sivulla 12. Täällä löytyy tämmöisiä juttuja. 500 metriä korkeita tuulivoimaloita on kehitteillä USA:ssa. Se kohoaa Empire State Buildingin korkeammalle ja sen lavat ovat 200 metrisiä. Mä tuolla karkeasti laskeskeli sitä, että tuommoinen
100-metrinen perussiipi, mikä on nyt ruppalama niin kuin tällä hetkellä se äärikoko, niin sen pyyhkäisypinta-ala oli joku, se vastasi niin kuin, tuommoista, niin siellä on suurimmat, mitä on tehty tässä hetkellä, niin onko se 9,5 megawattisia laitteita. Niin tämä on 4 kertaa suurempi pyyhkäisypinta-alalta ja just tämä korkeuden huomioiden vielä. Niin tässä ruvetaan puhumaan jo varovaisestikin arvoin, mutta tästä yli 50 megawattista. Eli mä kirjoittelin tuolla jo näistä isoista jättituunmyllyistä, eli nämä on ihan jo oven takana odottamassa. Ja nämä on semmoisia tuunmyllyjä, että näiden niin kuin kilowattihinta, niin ne on niin kuin luokkaa alle sentti. Ja sitten näillä on hyvin oleellinen osa on se, että näiden vuosipysyvyysaste liikkuu varmaan tuolla jo jossain 70%. Huikeita laitteita. Siellä on jatkuva pasatituuli sitten jo 1,5 kilometrissä. Ja eteenpäin. 13,5 miljoonaa vuotta sitten. Ja nyt kun me ruvetaan vähentämään tätä vielä pienemmäksi, niin jos ajatellaan tämä rullamitan paksuus. Mä mittasin, oliko se perät vaan joku 0,3 milliä. Siis 0,03 milliä. Ihan olematon paksuus tällä mitalla. Niin tää rullan mitan kyljen leveys, sekin vastaa vielä karkeasti arvioiden tuommoinen 500 miljoonaa vuotta. Millaisen on? 500 000 vuotta. Joo, 500 000 vuotta. Nämä on hyvin karkeita, hyvin tämmöisiä kuvaavia. Ja ihmiskunnan elinikä on suurin piirtein, niin kuin tuossa sanotaan, niin kuin ikään kuin ensimmäinen merkki ylipäätänsä josta jo niin kuin luokkaa hiukan yli 100 000 vuotta. Sivistyksen ikä 10% tästä, 5% tästä, joku 6000 vuotta. Ja jos ajatellaan ihan tällä tätä homma, niin todellisuudessa ihmiskunta on tämmöisessä aikakapselissa, mistä ei lainkaan ole yhteyksiä nähdä ulospäin. Vaikka me nähdään äärettömän kaukaa tulevia tähtien valoja, niin se maailma, mitä me nähdään, niin se on tosiaan miljoonia vuosia vanha, ikivanha fossiloitunut maailma, mitä se oli silloin. Ja jos ajatellaan, että tosiaan niin sivistyksen elinikä on esimerkiksi niin kuin ihmisen tapauksessa tosiaankin niin joku muutama tuhannen vuotta. Avaruuteen ihmiskunta on päässyt, ajatelkaa sitä, avaruuteen ihmiskunta on päässyt 50 vuotta. Eli ne marginaalit jää aivan nolliin. Todellisuudessa, vaikka meillä ympärillä olisi valtavan kauheat sivistyneet kulttuurit, valtavia laivueita, asuttuja planeettoja ja kaikennäköisiä tämmöisiä, niin tilasto matemaattisesti, niin me ei nähdä niistä. Ei nähdä, se kuule, se ei havaitaisi millään tavalla. Ei meillä ole mitään keinoa, koska valo ei ole tuonut sitä tietoa meille asti. Ja tämä avaruus, mitä me nähdään, niin me nähdään joku aurinkovalo on 8 minuuttia vanha. Tämä koko tämä planeettajärjestelmä, mikä meidän ympäri tässä niin kuin hahmottuu, niin se on tosiaan niin lyhyt ikäinen, että me ei vaan yksinkertaisesti kyetä ajallisesti näkemään sitä maailmankaikkoa, mitä meidän ympärillä on. Tämä rullamitta kuvastaa aika hyvin sitä systeemiä. Ajatellaan siis metrin rullamitta, ja kun se supistetaan täysin olemattomaksi huolioksi. Emme nähdä mitään. Tämä on aika mielenkiintoinen yhtä. Ajattelin pistää nyt tämänkin julkisuuteen. Mä en ole ikään niin kuin nähnyt, että tätä, just tätä aikakäsitin juttua, niin tätä olisi niin kuin mietitty loppuun asti. Eli joku Hubble parhaimmillaan sen näkee johonkin, oliko se, mitä tuossa sanot, oliko se 13 miljardin valovuoren päästä näkee, niin kuin, siis vanhoin, 13 miljardin vuoren takasta avaruutta tarkkailla sillä optisella valolla. Mennään eteenpäin. Tämä on mun mielestä herkullinen aihe.